Hei te kaikki ihanat, jotka olette löytänyt tämän mun videon pariin. Nyt lähdetään vähän tutkailemaan, että mitä viestejä täältä korteista sulle nousee. Tässä ryhmä ykkösessä on nämä voimaa paranemiseen kortit. Ja tällainen ihana kivi. Ryhmä kakkosessa on nämä tsemppikortit. Ja tää kivi. Ryhmä kolmosessa on nämä toivon kortit. Ja tällainen kivi. Valitse näistä sun ryhmässä ja lähdetään tulkintojen pariin. Hei sinä, joka valitsit tämän ryhmä ykkösen. Lähdetään ottaa täältä muutama kortti tähän alkuun tästä voimaa paranemiseen pakasta. Noin. Valitsen hyvän energian, pyyteettömän rakkauden ja ilon. Ihana aloitus. Elämäni tarkoitus on olla se, mikä olen. Onko sulla nyt tämmöinen vaihe, että sä olet alkanut syvemmin pohtia sitä sun elämän tarkoitusta? Alkanut tehdä niitä tietoisia valintoja, valitsemalla niitä ajatuksia ja niitä, miten sä suhtaudut asioihin. Kun valitsee sen hyvän energian ja sen pyyteettömän rakkauden, niin elämä ihan varmasti muuttuu. Otetaan toi noin näistä yksisarvisten viesteistä. Seuraava viesti. Arkkienkeli Uriel, tule rauhan lähettilääksi. Tässä tulee nyt vahvasti, täällä on tää violetti väri vahvasti. Täällä on tää energiakenttä, tämmönen oikein tällainen ympyrä. Tää kuvastaa mulle sitä energiaa, mikä susta huokuu. Sä oot tietoisesti lähtenyt astumaan sille polulle, että sä valitset ne sun ajatukset ja tunteet ja sen, miten sä suhtaudut asioihin, niin sieltä pyytettömästä rakkaudesta. Sä olet sitä sisäistä työtä tehnyt ja nyt se alkaa niin kuin loistaa sun ympärille. Tässä kun tää violetti väri korostuu oikein, tulee mieleen kruunusakra ja sun henkinen yhteys universumiin. Se on tässä hetkessä voimistumassa ja se helpottaa sitä se helpottaa sitä, miten sä pystyt itsekin antamaan itsestäsi sitä energiaa ulospäin. Tää ilo ja energia niin kuin vahvistuu sun sisällä. Otetaan tähän magia-kortti. Sieltä tuli eläinkeho. Annan magian voiman kietoutua jokaiseen soluuni ja herättää selkärangassani uinuvan eläimen. Minussa on voimaa kulkea juurakon alta, uida joen yli ja levittää siipeni. Kuulen, haistan, näen, maistan tarkasti. Mikään ei jää minulta piiloon. Lumo. Joo, mä koen, että sieltä sulle avautuu niitä. Tää violetti kruunusakran väri avaa sulle
enemmän sitä, miten sä aistit asioita. Heimo, käännyn elämäni tärkeimmän piirin puoleen. Kysyn kiitollisena neuvoa ja opettelen sisäistämään kokemuksen tuomaa tietoa. Luotan yhteisön viisauteen ja perinteiden voimaan. Yhdessä kasvamme itseämme laajemmiksi. Olen osa hyvinvoivaa kokonaisuutta. Kasvun kortti. Sulta tietoisuus ottaa nyt valtavia harppauksia. Sä yhdistyt sinne universumin tietoisuuteen. Sä alat löytää sitä sun omaa yhteisöä. Ja sä alat hahmottaa niitä asioita kokonaisuutena. Otetaan tää Kulje valosi kanssa. Nämä on ihanat kortit. Noin. Maanvartijat, et ole yksin. Ikiaikaiset esivanhempasi seisovat rinnallasi. Tässäkin on tää violettiväri ja sitten tää yhteys tänne universumiin, sun isovanhempiin, esivanhempiin, esi-isiin. Täällä tulee nämä voimaeläimet. Voi olla, että sä toistuvasti näet jotain kotkaa tai jotain muuta eläintä. Täällä on susi. Täällä on elefantti. Joku tiikeri. Täällä on vähän niin kuin enkelin siivet. Sulla on siellä nämä tukijoukot sua opastamassa. Voi olla, että sulla tässä hetkessä avautuu syvempi yhteys tähän maailmaan. Katsotaan, mitä muuta täältä nousi. Muutos. Solutason muutokset, syvä paraneminen. Joo, täällä alussa tuli tää yhteys. Sun sisällä on muutostila käynnissä. Sä olet paranemisen polulla tällä hetkellä. Katsotaan tämä kolmas kortti, mikä tuli. Suojautuminen. Ota voimasi takaisin. Katkaise siteet. Sielun palautus. Kaikki me jätämme sielun sirpaleita menneisiin hetkiin, tapahtumiin, asioihin, ihmisiin. Sun on aika kerätä ne sun sielun sirpaleet takaisin. Katkaista vanhat siteet. Ottaa se oma voima sieltä takaisin. Tähän sopiikin seuraavaksi oma voiman kortti. Otetaan tämä, mikä kääntyi siihen. Olen avoin myös muiden näkemyksille, vaikka ne poikkeavaisitkin omistani. Jumalan silmissä kaikki ovat yhtä, totuudenmukaisia ja rakkaita. Täällä tulee tämä ymmärrys tähän kaikkeuteen. Tämä, mikä tuli täällä aikaisemmin myös. Sä voit alkaa ymmärtää semmoisia asioita, mistä sä oot ennen ollut eri mieltä. Sulla tää valtava avautuminen ja tää tiedon kulku
muuttaa sitä sun käsitystä niistä vanhoista asioista. Sun laajenee sun tietoisuus. Sä paranet ihan täältä solutasoa myöten. Katsotaan tää toinen, kun näitä olikin 2, kääntyi tähän myös. Sitoudun parhaani mukaan toteuttamaan tämänhetkistä elämäntehtävääni, vaikka minulla ei ole varmuutta tulevasta. Kuuntelen korkeimman ohjausta. Sä olet varmaan tässä sun elämän tehtävän äärellä. Ja sanotaanhan, että se elämän tehtävä muuttuu. Se voi olla tässä, ennen se on ollut joku muu, nyt se voi tässä hetkessä olla jotain. Ja sitten taas tulevaisuudessa se voi olla taas eri. Mutta niin sen kuuluukin mennä. Täältäkin, mä hahmotan, mä en tiedä näkyykö se tässä, mutta ihan jonkun kasvot. Tulee mieleen nämä esivanhemmat, jotka on täällä mukana. Ja mulla tulee tästä niin kuin tämmöinen laiva, mikä menee täällä aalloissa. Se näyttää, että se on vähän niin kuin hukassa ja sitä pelottaa, mutta täällä on tämä korkeampi tuki, joka on siellä sun mukana näissä aalloissa. Ne vahtii, ne suojaa sun selustaa. Kuka minä todella olen? Kukaan ei voi kertoa minulle tähän vastausta. Vastaus löytyy itsestäni. Kuka päätän olla? Täällä palataan tähän, että sä valitset sen hyvän, pyyteettömän rakkauden ja ilon. Se on sun käsissä. Tässä on nämä kädet. Se on sun käsissä tämä valinta. Otetaanpa sitten. Mulla on tällaiset ihanat pikkukortit. Katsotaan mitä täältä nousee. Elämän tilannettaan ei voi räätälöidä sopivaksi, mutta tuohon tilanteeseen sopivan asenteensa voi aina, jos vain haluaa. Joo, ne elämäntilanteet voi olla yllättäviä, mutta se, että sulla on se valta valita siihen, se sun asenne, että miten sä suhtaudut siihen asenteeseen, että minkä asenteen sä otat, se on sun valinta, vaikka sä et niille tilanteille voi mitään. Toi oli aika hyvä. Otetaan tämä Keijun viesti tähän viimeiseksi. Helppous vie sua niin kuin eteenpäin. Et älä yritä liikaa kontrolloida kaikkea sun ympärillä. Siten uusia ovia avautuu sulle, kun antaa tilaa sille ylemmälle taholle vähän auttaa sua, että päästät irti siitä kontrollista, niin sä vapautat itsesi jostain tietystä kaavasta. Sä vapautat itsesi siitä näkemyksestä, että vain on se yksi polku, mihin sulla on mahdollisuus. Kun sä päästät siitä irti, niin ovet alkaa avautua, sellaisetkin ovet, mihin sä oot itse mielessäsi ajatellut, että sulla ei ole mahdollisuutta. Täällä on tää sateenkaari. Sateenkaaren päässä on se aarre. Mutta kun sä annat tilaa niille valinnoille ja sille johdatukselle, niin sä pääset lähemmäs sitä aarretta. Nää hyppää niin kuin vapauteen nämä delfiinit täällä. Hei, tällaiset viestit ryhmä 1. Tosi kiva, kun olit mukana. Kiitos ja moi! Heippa sinä, joka valitsit tämän ryhmä 2.
Lähdetään tutkimaan, mitä viestejä täältä sulle tulee. Otetaan muutama näistä. Kun asiat ovat solmussa lepää, väsynyt mieli näkee esteet ja mahdottomuudet. Levännyt mieli auttaa sinua näkemään mahdollisuudet. Tämä on aivan totta. Jos sä oot nukkunut huonosti, unet jäänyt lyhkäisiksi tai katkonaisiksi, niin kyllä se elämä silloin tuntuu haastavammalta. Nyt ota oikein asiaksi parantaa sitä sun lepoa, nukkumista. Se avaa sulle ovet sinne uusiin mahdollisuuksiin ja siihen, että sun mieli alkaa nähdä ne uudet polut. On ihan ok olla ihan pihalla ja eksyksissä. Eksymällä voit löytää jotain, mitä et tiennyt edes olevan olemassa. Joskus mutkien kautta tai eksyessä löytää kauneimmat maisemat. Välillä ei tiedä, mihin suuntaan on menossa. Välillä ei ole varma, että onko tämä nyt oikea ratkaisu, onko tämä oikea polku, onko tämä oikea kurssi, onko tämä oikea työpaikka. Mutta kukaan ei sitä etukäteen voi tietää, vaan sitä täytyy lähteä vaan tutkimaan. Se on ihan ok, jos ei ole aina ihan varma siitä, mitä on tekemässä. Aina sä jotain sieltä opit. Otetaan seuraava viesti näistä yksisarvisten korteista. Rehellisyys. Rehellisyys palkitaan vääjäämättä. Teet sä mitä tahansa, niin muista tää rehellisyys. Rehellisyys on sellainen, että rehellisiä ihmisiä arvostetaan. Kun sä oot rehellinen, niin sä saat olla ylpeä itsestäsi. Rehellisyys ei myöskään tarkoita sitä, että sanoo mielipiteensä jostain asioista niin kuin liian kärkkäästi. Tässä ei tarkoiteta sellaista rehellisyyttä, että susta tulisi sellainen arvosteleva, vaan semmoinen sydämellinen rehellisyys. Sateenkaari. Pilvien tuolla puolen on sateenkaari. Tulee mieleen näistä poluista ja kulkemisista, että kun sä lähdet niin kuin jotain polkua pitkin kohti tätä sateenkaarta, vaikka se tuntuu, että se on kiertotie tai siinä on jotain esteitä matkalla, niin sä silti kuljet kohti sitä sateenkaarta. Se on tarkoitettu sulle ne risut ja männynkävyt siellä matkan varrella ohitettavaksi ja selätettäviksi. Silti se päämäärä pysyy samana. Otetaan tähän makiakortti. Merimortin makiakortit. Nämä on ihanat kortit. Tuli. Sisälläni on lämpöä, joka luo rakkautta. Annan sen roihuta korkeana. Liekki vahvistaa ja tuo tulista voimaa toiveisiini ja aikomuksiini. Tunnen sisäisen tahtoni tarkemmin. Olen kyvykäs liikkumaan. Tunnen palon, joka saa asioita tapahtumaan toivomallani tavalla. Tahtovoima. Tämmöinen tulen energia, tämmöinen, että luota niihin sun askeliin, vaikka sä epäilisit, että onko se polku nyt, onko se oikea ja mitä jos siellä tapahtuu näin tai näin. Niin sulla on nyt se liekki siellä, mikä vie sua eteenpäin. Anna sen liekin kasvaa roihuksi. Että se liekki auttaa sua kohtaamaan ne asiat.
sun sisäinen voima vahvistuu. Sä saat siitä sitä rohkeutta ottaa ne askeleet, vaikka se määränpää tai se polku ja se matka ei olisi niin selkeä. Niin tää tulen voima tulee siihen sun tueksi. Otetaan sitten kulje valosi kanssa kortti. Tai parikin, katsotaan. Otetaan vielä toinen. Aha, sieltä tuli useampi. Katsotaan. Epämukava tuntemus on viesti. Mitä epämukavuuden tunne yrittää kertoa? Varmasti tulee niitä epämukavuuden tunteita, jos sä lähdet tuntemattomalle polulle. Täällä on vähän tämmöistä synkkää, on näitä pilviä. Nää niinku pitelee mahaa. Se sun maha ja se sun kroppa on se kaikista tärkein viestintuoja sulle. Mitä sä tunnet sun kropassa, miltä sun mahassa tuntuu. Siellä mahassa voi tuntua niinku jännitystä, mutta jännitys ei ole huono asia. Mutta jos siellä tuntuu oikein pahoinvointia, niin silloin kannattaa miettiä, että mikä tämä juttu on. Romahdus. Mihin takerrut? Onko jotain, mikä estää sua nyt kulkemasta? Joku hirveän pelottavan näköinen seinä sun edessä. Siellä vähän näkyy niinku salamiakin, salamoi taivaalla. Mutta kun uskallat kurkata sen näkemyksen toiselle puolelle, siellä on aivan ihana paratiisi. Siellä on väriä, siellä on kukkia, siellä on vettä, siellä on aurinkoa, siellä on ihana valo. Se on vaan tää sun edessä oleva rakennelma, sun oma mielen kepponen tässä sun edessä. Katsotaan mitä muuta. Rajat. Tarvitsetko vahvempia rajoja? Onko sulla sun omat rajat? Täällä tulee tämmöisiä pyytäviä käsiä joka puolelta. Ne vaatii jotain. Sä oot siellä niin kuin sillä, että seis, että nyt sä mietit. Täälläkin on tää valo täällä mahan kohdassa. Sä tarvit sitä rauhoittavaa voimaa, energiaa, valoa sinne sun sisään, sinne sun tahdon ja oman voiman tänne juurelle. Olet oikealla tiellä. Älä ajattele liikaa. Jatka valitsemallasi tiellä. Tää tulee sitä vahvistusta, että sä oot menossa oikeaan suuntaan. Sä asetat niitä rajoja, sä avaat niitä portteja, sä kuuntelet itseäsi. Sä olet menossa oikeaan suuntaan. Sitten tää viimeinen kortti. Kyllä, sano vain kyllä. Täältä kruunusakrasta tai kruunusakraan tulee valon lähetyksiä universumista. Myös tämän kädessä on tollaset, voi olla, että sulla on parantavat kädet, käsissä parantavaa voimaa. Se voi olla se polku, mitä kohti sä haluat kulkea, mutta täällä on nämä rajat ja omat tämmöiset rajoittavat uskomukset ja ne oman kropan tuntemukset, mitkä on ehkä voinut rajoittaa sua. Mutta sano vain kyllä. Otetaan tähän tää oman voiman kortti. Pyrin kohtelemaan jokaista myötätuntoisesti ja rakkaudellisesti.
En tuomitse muita, vaan tutkin tapahtumia sielun näkökulmasta, hyväksyen ja keskittyen positiivisuuteen. Olemme kaikki yhtä. Sä alat ymmärtää sitä isompaa kuviota. Sä et enää tuomitse toisia niin jyrkästi, vaan sä annat heillä olla sen oman näkemyksen, vaikka sun olisi eri, mutta sä et tuomitse sitä, sä yrität ymmärtää sitä. Sä alat nähdä sen isommasta mittakaavasta, sun sielun näkökulmasta. Otetaan tähän tämmönen pikkunen kortti. Tää on tämmönen positiivari. Katsotaan, mitä täältä. Minun elämäni yhtenä johtotähtenä on ollut, kun unohtaa sen, mitä ei voi muuttaa, on onnellinen. Joo, ei mieti liikaa niitä asioita, mihin ei voi vaikuttaa. Ei takerru niihin. Jättää ne niin kuin taakse, mihin ei pysty vaikuttamaan ja jatkaa eteenpäin. Toi oli ihan jees neuvo. Otetaan tähän loppuun keijujen viesti. Loma. Joku ratkaisu, mitä sä olet etsinyt, niin ilmestyy tai selviää sulle niin kuin jonkun tämmöisen loman aikana, tämmöisen irtioton yhteydessä. Tää on täällä luonnon keskellä. Tässä on ehkä meri tai järvi. Voi olla, että sulle kun sä pääset tämmöiseen rauhalliseen, luonnonläheiseen paikkaan, niin sulle alkaa avautua niitä vastauksia, mihin sä oot kaivannut jotain selkeyttä. Se luontoyhteys, sun maadotus, tää on paljan jaloin täällä vedessä. Nyt on ihanaa, kun alkaa ilmat lämmetä ja kevät parhaillaan. Luonto heräilemässä. Niin tää on semmonen asia, mikä sulle halutaan nyt tuoda tähän hetkeen. Tää on todella iloinen ja onnellinen täällä luontoyhteydessä. Hei, tällaiset viestit ryhmä 2. Kiitos, kun olit mukana. Heippa sinä, joka valitsit tämän ryhmä 3. Lähdetään tutkailemaan, mitä viestejä sulle tänään. Otetaan näistä muutama kortti. Ops, tuli 3. Ei kun niitä tuli vielä enemmän. Jonain päivänä tiedät, että selvisit tästäkin. Jos sulla on meneillään nyt semmonen hetki, joku tilanne, työjuttu tai sitten ihmissuhteissa, ihan missä vaan, niin ei me kauan, kun sä jo ajattelet, että sä selvisit tästäkin. Sä selätit tämän ongelman. Se päivä on tulossa. Harvoin toivottuun olotilaan pääsee heti. On kuljettava kärsivällisesti pienin askelin. Ne pienet askeleet muuttuu isoiksi ajan kanssa, kun sä otat paljon pieniä askeleita, vaikka se tuntuisi kuin vähäpätöiseltä ja turhauttavalta, niin ota silti ne pienet askeleet. Ne johtaa ison muutokseen. Oma voima syntyy siitä, että on uskollinen omille tunteille ja tarpeille. Toivo herää, kun uskaltaa ja osaa ottaa vastuun omista tunteista ja tarpeista. Voi olla, että sä oot jostain semmoisesta tilanteesta nyt pyristelemässä irti,
mikä vahvistaa sitä sun omaa voimaa ja sitä sun uskallusta ottaa sun omat tunteet huomioon ja sun omat tarpeet. Karsi sanavarastostasi täytyy pitää, on pakko. Se, mitä juuri nyt jaksat ja mihin pystyt, se riittää. Jos sulla on tää haastava vaihe, niin se, mihin sä nyt kykenet, niin se riittää. Voi olla, että sä ajattelet, että olisi pitänyt tästä jo ajat sitten tästä tilanteesta päästä eroon, mutta se nyt on mennyt näin. Sä oot varmasti tehnyt parhaas. Sä otat niitä pieniä askeleita, vahvistat sitä sun omaa voimaa, niin sä pääset tämän asian kanssa kyllä eteenpäin. Otetaan yksi Sarvisen viesti. Kehotus. Soita tänään ystävällesi. Voi olla, että se sun ystävän tuki auttaa sua tämän tilanteen kanssa. Sun ystävä saa sut voimistumaan. Tällä on puhelin kourassa ja sen ympärillä lentelee tuommoista tähtipölyä. Se ystävä tuo sille semmoisen uudenlaisen voiman ja rohkeuden. Tällä on nämä eläinystävät myös täällä mukana. Eläimet toivoo varmasti, että sulla on asiat hyvin. Ehkä se voi vaikuttaa niihin sun eläinystäviinkin se sun tilanne. että kun sä poistat sen sun elämästäsi, niin sulla jää enemmän aikaa ja enemmän energiaa sun eläinystäville. Tai sitten sille sun ihmisystävälle. Otetaan makiakortti. Sieltä hyppäs heti. Painajainen. Kuuntelen, mitä kerrottavaa alitajunnallani on. Kohtaan unessa varjominäni, kiehtovan ja erilaisen. En pelkää, koska tiedän sisälläni olevan niin kauneutta kuin rumuuttakin. Olen turvassa ja voin kokea valot ja varjot. Hyväksyn kaikki osaset itsestäni. Unessa on turvallista kohdata näitä alitajunnan koukeroita. Kaikilla meillä on se varjominä. Kaikki ei ole semmoista valoa ja serpenttiiniä ja hattaraa. Että sä olet turvassa, vaikka sä kohtaat sen varjon sieltä sun sisältä. Se paraneminen alkaa, kun sä hyväksyt ja lähdet käsi kädessä sen valon ja varjon kanssa eteenpäin. Otetaan tähän oma voimakortti. Kiitän tänään koko sydämestäni itseäni ja universumia kaikesta. Ilman jokaista kokemustani kuka olisin. Mitä vaan siellä sun menneisyydessä on tapahtunut. Voi olla, että sä tunnet niin kuin pientä pettymystä ja häpeääkin. Mutta se on ihan okei. Sä olet oppinut aivan valtavasti näistä sun menneistä tapahtumista ja valinnoista. Sä olet äärimmäisen viisas näiden kokemusten jälkeen. Sä oot nyt eri ihminen, mitä silloin. Otetaan täältä kulje valosi kanssa varjoista valoon. Katsotaan mitä näistä. Otetaan vielä nämä.
ei, odota, lykkää, keskeytä, vastaa kieltävästi. Jos sulla on nyt tulossa, tai musta tuntuu, että tää on nyt joko se on tää vanha juttu, mille sun on aika nyt sanoa ei. Tai jos sä kohtaat nyt tässä semmoisen asian, mikä ei tunnu hyvältä, niin nyt sä oot valmis sanomaan ei. Koska sä olet ottanut opit niistä vanhoista menneisyyden asioista ja sä et enää toista tätä samaa kaavaa. Nyt sä sanot ei. Muutos, solutason muutokset, syvä paraneminen. Nyt kun sä sanot tän ei, sä olet valmis tälle muutokselle, sä olet valmis istumaan tälle sun oman voiman, tälle ihanalle valtaistuimelle. Sä tunnet ne muutokset siellä solutasoa myöten, koska sä uudistut joka päivä. Sulla on mahdollisuus valita olla eri ihminen. Suojautuminen, ota voimasi takaisin, katkaise siteet, sielun palautus. Aivan niin. Sen jälkeen kun sä sanot ei, sä oot valmis tälle muutokselle, sä suojaat itsesi, sä et enää anna sen vanhan palata sun elämään, sä olet vahvempi nyt. Luota valitsemaasi polkuun. Mitä tekisit, jos tietäisit saavasi tarvitsemasi tuen? Sulla on tää ihana tää portti täällä, mistä sä voit kulkea ja valita sen uuden tien. Auttaisiko se sua, kun sä tiedät, että sulla on siellä tukea? Täällä on tää kehotus, soita ystävälle. Sä saat sieltä tukea tälle sun polulle. Sulla on olemassa läheisiä. Kun sä valitset ne viisaasti, mietit, kuka on tää ystävä, kenellä sä soitat. Otetaan tää pikkukortti täältä. Katsotaan, mitä täältä nousee. Et koskaan tule muuttamaan elämääsi, ellet muuta jotain, mitä teet päivittäin. Täällä on tää muutos, todella iso muutos. Ja se ei muutu, jos et sä itse sitä muuta, mutta sä olet nyt, sä sanot ei ja sä oot valmis tälle muutokselle, sä suojaat itseäsi. Sä luotat tähän uuteen polkuun. Sua tuetaan siellä. Otetaan tähän loppuun keijujen viesti. Otetaan tästä pari korttia. Noin. Kukkien voima. Vietä aikaa kukkien kanssa. Ehkä tämmöisiä jotain eteerisiä öljyjä. Sellaiset voi auttaa sua tämän sun oman paranemisen kanssa. Et se vahvistaa sitä sun paranemista. Tämmöinen kauneus, tuoksut, herättää sun aisteja ja auttaa sua muistamaan kaiken sen kauneuden. Täältä tuli tämmöinen loma. Että se, mitä sä olet etsimässä, niin tämmöinen loma voi auttaa sua yhdistymään ja saamaan niitä vastauksia. Luonto, vesi, maadottuminen. Ne on sulle tähän hetkeen avainasioita. Ja sun kehon liikuttaminen.
että kun sä vahvistat sun kroppaasi, niin sä alat voimaan kaikin tavoin paremmin. Se antaa sulle voimaa siihen muutokseen. Jos sulla on ollut semmoinen aikajakso, että sä oot vähän luopunut siitä sun omasta voimasta ja siitä itsestä huolehtimisesta, niin tää tukee sitä, vaikka olisi kuin väsynyt olo, mutta pikkuhiljaa alkaa ottaa sitä liikuntaa sinne, niin se tukisi sua tällä sun muutoksen polulla todella, todella vahvasti. Hei, tällaiset viestit ryhmä 3. Kiitos kun olit mukana. Kiitos ja moi!